Moi ja tervetuloa seuraamaan 2020 vuoden ensimmäistä hyvää jaksoa. Mä oon ihan superfiiliksissä, että mä pääsen jatkamaan tätä sarjaa tänäkin vuonna. Tämä video on toteutettu tuttuun tapaan kaupallisessa yhteistyössä Valion kanssa. Tänään täällä ollaan erittäin vaaleanpunaisissa tunnelmissa, nimittäin ystävänpäivä lähestyy. Ja tänään mä leivon ihanan suklaisen ystävänpäiväkakun ja se tehdään mokkapala-idealla. Ja me ei tehdä ihan mitä tahansa kakkua, vaan me tehdään tämmönen mini sydämen muotoinen kakku. Ja mä ajattelin paistaa tällä pohjalla useita pohjia ja kerrostaa semmoisen vähän korkeamman kakun. Mun mielestä tämä idea on ihan loistava, mä en tiedä miten toteutus tulee onnistumaan, mutta tehdään ihan perus mokkapala taikina, josta pohja syntyy, sit tehdään ihana täyte ja perinteinen mokkapala kuorrutus sitten päälle ja koristellaan se vielä upeasti, niin eiköhän tällä saada sut makiaksi. Lähdetään seuraamaan ihan perusmokkapalojen ohjetta, eli vatkataan kananmunat ja sokeri kuohkeaksi vaahdoksi. Sitten laitetaan voi sulamaan ja myöhemmin taikinassa käytetään nesteenä Valion latte maitokahvijuomaa. Sillä kostutetaan myös sitten myöhemmin kakkupohjat, mutta käytetään sitä tässä taikinassa myös, tuo kivasti makua. Yhdistetään voi sula ja latte, niin toi sularasva vähän jäähtyy. Sitten voidaankin yhdistää kaikki aineet ja varovasti käännellen sekoitetaan ne sekaisin. Laitetaan kuivat aineet sihdin läpi, eli täällä on vehnäjauhoja, tummaa kaakaojauhetta, leivinjauhetta ja vaniljasokeria. Ja nyt tulee se hitain vaihe, nimittäin mulla on vaan kaksi tämmöistä pientä sydänvuokaa. Ja taikina on ihan älyttömästi. Katsotaan montako kerrosta meidän kakkuun tulee. Mä laitoin leivinpaperin pohjalle ja sitten sipasin vähän oivariin juoksevaa tonne reunoille varoiksi, ettei kakku jää kiinni. Ja nyt ruvetaan vaan paistotalkoisiin. Ekat saat sit uuniin, 200 astetta ja noin 15 minaa. Taikinasta tuli ainakin ihan törkeen hyvää. Mä en ole ennen muistaakseni laittanut mokkapala taikinaan kahvia. Mä oon laittanut vasta siihen kuorrutteeseen, mutta toimii kyllä tosi hyvin. Varsinkin nyt tämmönen latte-tyyppinen juoma. Täydellisesti mitoitettu. Tästä tulee näköjään 4 kerroksen mokkapalakakku. Taikina meni niin kuin aivan tasan 4. Kaikki kakkupohjat on nyt tulleet uunista. Ja nämä on aika paksuja. Mulla on siis 4 kappaletta tällaista pohjaa. Ajatteletteko te samaa kuin minä? Mitä jos me tehtäisiin 4 kerroksen kakun sijaan 8 kerrosta? Eli puolitettaisiin nämä kaikki ja jokaisen kerroksen väliin tulisi täyte. Mun mielestä se kuulostaa aika hyvältä. Ja seuraavana vaiheena meillä on jokaisen kakkupohjan kostutus. Ja siihen me käytetään sitä samaa maitokahvijuomaa. Kostutuksessa voi hyvin käyttää tämmöistä pullasutia ja sitten jokainen näistä pohjista kostutetaan hyvin, mutta ei liikaa. Tää on aika tuuri peliä itse asiassa, koska mä en oo ihan hirveästi täytekakkuja tehnyt ja kostutellut, joten toivotaan, että tästä tulee hyvää. Sitten sen jälkeen, kun jokainen pohjista on kostutettu, niin annetaan näitten levätä noin 45 minuuttia, että ne imasee kunnolla tämän kostutuksen itseensä ja vähän vetäytyy. Sillä välin kun kakkupohjat täällä vetäytyy, voidaan tehdä se täyte. Ja siihen tulee Valion Viola kinuski tuorejuustoa ja sitten vispikermaa. Nämä maustetut tuorejuustot on varmaan mun yksi lemppari Valion leipontatuotteista. Näitä on niin monessa eri maussa ja näitä pystyy hyvin soveltamaan leivontaan. Mä vahdotan tätä vispikermaa hieman alkuun ja sitten voidaan lisätä tuorejuusto. Sitten tehdään se suklaakuorrutus ja mulla on täällä jo sulaa voita ja
lisätään taas tätä maitokahvijuomaa näin ikkästi. Ja sitten siivilöidään tänne kuivat aineet, eli täällä on tomusokeri ja kaakaojauhe. Huhhuh, on aika kova urakka tehdä 8-kerroksen kakku. Jos haluatte kokeilla, niin valion ohjeessa tehdään 3-kerroksen kakku. Et jos tää 8 on vähän too much. Mutta seuraava vaihe on se, että levitetään tää suklaa kuorrutus, eli ei se tuore juusto, vispikerma, vaan tää, missä on tota suklaata. Ja tämän pitäisi hetken aikaa myös tekeytyä, että tää suklaa ehtii vähän jähmettyä ennen sitten seuraavaa täytekerrosta. No niin, kuulkaas, ruvetaan sitten pursottaa seuraavaa täytekerrosta. Mä ajattelin nyt hifistellä ja mä laitoin tän täytteen ihan pursotin pussiin ja teen semmosia pieniä kukkasia tänne. Niin sit se kakku näyttäisi sivultakin kivalta, koska mä en aio kuorruttaa sivuja ollenkaan. Eli se tavallaan näkyy se täyte sieltä kerrosten välistä. Katsotaan. En oo ikinä tämmöstä tehnyt, mutta kokeillaan. Wow, kattokaa miten hienoa. Mä en kestäkään ollenkaan. Mä jätän ton vikan kerroksen ilman kortusta, niin katsotaan mitä me sitten keksitään siihen. Mä haluan kaikkea muutakin koristella sitä. Wow, mikä duuni! Mut kattokaa miten kauniita! Seuraavaksi lähdetään kokoamaan tätä kakkua. Okei, eli ensimmäinen kerros on nyt tässä. Sitten täräytetään tasaisesti. Seuraava kerros. Okei, tää näyttää nyt ihan tukevalta. Pitäisikö meidän sitten laittaa tämmönen vähän epätasaisempi? Eli ongelma on se, että nämä, mitkä vähän kuohu tuolla uunissa, niin ne on vähän epätasaisempia. Kaatuuks tää? Please don't kaadu. Tää kaatuu, tyypit, tää kaatuu. Mitä me tehdään? Pieni ystävänpäivä kakku tässä tosiaan. Lupasin tehdä. Okei. Tiedättekö mitä? Nyt pitää ottaa vähän pieniä steppejä. Backiin. Oh my god. Okei. Meillä on aivan liikaa tätä täytettä välissä, joten me pelastetaan tää nyt sillä, että joudutaan nyt näistä kukkasista vähän luopumaan, jotta tää ei lähde kaatumaan tää kakku. Se ei oo kuulkaa tämä leipuminen niin vakavaa. Jos tulee virhe, niin damaget kontrollit käyntiin, niin se on mahdollisesti korjattavissa. Siis nyt oikeesti, saako kysyä, kenen idea oli tehdä 8-kerroksinen kakku? Oliko se teidän idea? Te yllytitte. Ei, don't. Nyt ei kohta enää naurata. Mun pitää nyt pitää pieni mietintätauko ja pohtia, miten tästä kakusta saa kivemman näköisen, koska tää on mitä on nyt. Pienen mietintätauon jälkeen uusi yritys. Se, miten mä lähdin nyt pelastamaan tätä tilannetta, on se, että mä laitoin tänne grillitikun keskelle, jotta kakku pysyy pystyssä. Ja nyt tää on suhteellisen suorassa. Ja edelleen ulkoasu on aika järkyttävä, joten nyt meidän täytyy lähteä hieman peittämään tätä. Ja mä ajattelin, että kuorrutetaan ruusuhkeita tänne, niin sitten toivottavasti me saatais nätimpi ulkoasu. Eli mä kuorrutan nyt tällä samalla tahnalla, eli tässä on vispikermaa ja paljon violaa kinuskituorijuustoa. Ainut pelko on se, että lörähtääkö tää. Vielä ainakin näyttää siltä, että pysyy. Äsken kuvausapuni Tomas ehti jo kameran mikinkin sohasta tänne kuorrutukseen, että tässä on kyllä ollut katastrofin ainekset ilmassa, mut hei, 6 tunnin jälkeenkin jopa vielä hymyssä suin. Ja tilanne on osittain ainakin hallinnassa. Voimme vielä saada
upean 8-kerroksisen ystäväpäiväkakun valmiiksi. Koomisintahan tässä on se, että tää on mokkapalakakku. Mut hei, tää on mokkapalakakku Misa Edition. Eli ideana se, että ei näytä mokkapalalta ulospäin, mutta kun maistat, niin tajuat. Siellä se yllätys piilee. Tämmönen jätikkä siitä sitten tuli. Nyt vielä tehdään viimeistelykoristelut. Mä kysyin teiltä Instagramissa, että miten voisin koristella ystävänpäiväkakun. No tietenkään te ette tiennyt, että se tulee olemaan 8-kerroksinen kakku. Mutta ehdotukset olivat erittäin hyviä. Tunnetusti olen mestari tässä koristelussa. Koitetaan tehdä jotain hillittyä, ettei tää kakku romahda vielä viime hetkillä. Ja mä haluan laittaa makaronleivoksia, laitetaan vaaleanpunaisia, koska ystävänpäivä ja heitetään pari vaahtokarkkia päälle ja sit päästään maistamaan. Siis tää on oikeesti hienoin kakku, minkä mä oon ikinä tehnyt. Mun on pakko laittaa tähän kuva, minkälainen tästä mokkapalakakusta oikeesti piti tulla. Mut minkä sille voi, kun vähän innostuu. Joskus voi käydä näin. Kertokaa kommentteihin, mitä te yleensä tykkäätte tehdä ystävänpäivänä. Vietättekö te sitä ollenkaan? Mun mielestä on kiva, että Suomessa ystävänpäivänä oikeasti huomioidaan ystäviä, eikä mennä niinkään sillä jenkkimeiningillä, että jokaisella pitää olla se oma Valentine, jolle sitten ostetaan suklaata ja ruusuja, vaan Suomessa ehkä jopa enemmän, ainakin mun elämässä ja mun kaveripiirissä, on painotettu nimenomaan sitä ystävien tärkeyttä. Ja yleensä me ollaan tyttöporukalla pidetty sit joku kiva ilta, tee-ilta, ehkä 8-kerroksisen kakun kanssa. Ja muutenkin mulle ystävien kanssa yhdessäolo on tosi tärkeetä. Me jaetaan toisillemme neuvoja, vaihdetaan kuulumisia. Ja varsinkin opiskeluaikana on ollut tosi tärkeää, että on ollut semmoinen tukiverkko, jotka on ollut samassa tilanteessa kuin mä itse, niin on pystytty tosi hyvin tsemppaamaan ja auttamaan toisiamme ja myöskin sitten samaistumaan mahdollisiin fiiliksiin, mitä vaikka liittyy koulustressiin tai johonkin ahdistukseen tai tämmöisiin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vihdoin me päästään maistamaan. Maistuuko yhtään mokkapaloilta? Vähän epäilittää, toisaalta luulis, mutta tätä tuli niin paljon sovellettua tätä ohjetta, että annetaan anteeksi, jos ei kauheasti maistu. Mutta maistuu. Itse asiassa hyvinkin paljon. Tää kostutus on myös onnistunut aika hyvin. Ihana semmonen maitokahvin maku tirahtelee täältä. On kyllä hyvää. Huhhuh. Kuten olette varmaan huomannut, leipominen ei ole niin vakavaa. Välillä voi vähän soveltaa, aika paljonkin voi soveltaa ohjeita, jos siltä tuntuu. Ja silti tuli erittäin onnistunut lopputulos ja todella maukas kakku. Mä aion viedä Tomakselle siitä palan, kun se tekee tuolla hommia työhuoneessa. Hei, kiitos tosi paljon, että katsoitte tämän videon. Hyvä sarja jatkuu tänäkin vuonna. Joten kommentteihin saa ehdottomasti ehdottaa jotain leivontareseptejä, mitä haluaisitte, että testaan tänä vuonna. Mut mä jään tänne maistelemaan mun 8-kerroksista kakkua. Ja me nähdään taas ensi videossa, joten siihen asti moi!